on tietyllä tavalla tullut semmoinen pieni muuri itsensä ympärille, eikä välttämättä mitenkään huonolla tavalla, vaan pystyy ottamaan vastaan asioita myös ihan eri tavalla kuin ennen. Et mäkin ehkä koin, että mä olin nuorempana vähän semmoinen helpommin loukkaantuva ja tuntui, että ei kestänyt mitään kritiikkiä ja ei enää hetkauta, jos joku tulee sanomaan oikeastaan mitä tahansa. Mä oon Kerttu, mä oon 19, asun Helsingissä ja mä teen työkseni vartijahommia. Mä pelaan tosi paljon tietokoneella ja sitten myös moottoriurheilu on tullut tässä muutaman vuoden sisällä mukaan elämään. Mulle kiinnostus lähti alun perin pikkuveljeltä, joka vähän niin kuin ehdotti vitsillä, että pitäisikö sun alkaa pelaamaan. Ja sitten mä rupesin pelaamaan ihan hirveästi sen koneella ja jäin ihan koukkuun. Ja sitten oma kone tuli noin vuoden sen jälkeen, kun olin aloittanut ylipäätänsä tietokoneella pelaamisen. Pelaamisessa mua kiehtoo ehkä eniten se ylipäätään se pelimaailma ja kaikki tavallaan sillä on niin paljon enemmänkin annettavaa kuin vaan se pelaaminen. Muun muassa tosi paljon kavereita saanut sitä kautta ja ylipäätänsä jotenkin tuntuu, että siellä on semmoinen ihan oma ympäristönsä ja semmoinen sosiaalinen tila olla. Moottoriurheilukin on mulle aika semmoinen vielä uusi juttu, voisi sanoa, että ihan niin kuin muutamia vuosia sitten vasta lähtenyt. Että oikeastaan se lähti siitä, että päätyy porukoihin, missä se oli juttu. Ja se jotenkin tuntui heti semmoiselta omalta, että jotenkin siihen jäi heti kiinni, että se ei ollut semmoinen pikkuhiljaa kasvava innostus, vaan se tuntui heti just siltä, mistä tykkää. Ja siitä se lähti sitten niin kuin etenemään ylipäätänsäkin. Kyllä se on varmaan se adrenaliini, mitä siitä koko hommasta saa. Että kyllä sen huomaa kaikissa ehkä näissä harrastuksissa, mitä itsellä on. Mulla ja isällä on aika semmoisia radikaaleja eroja, että me ollaan joissain tosi samanlaisia ja joissain tosi erilaisia, mutta semmoinen yksi asia, mikä mä ainakin koen itse, että meillä on hyvin samanlainen piirre, on nimenomaan tämä asioiden ajatteleminen ja pohtiminen, että käyttää niille aikaa. Ja ylipäätänsä semmoinen aika hengellinen, mutta ei uskonnollisessa mielessä, vaan ylipäätänsä, että antaa tavallaan omia aivojen rullata ja laukata ja pohtia asioita. Mä oon huomannut, että mä isältä on mukauttanut omaan luonteeseen aika paljonkin asioita, mutta just semmoista malttia, rauhallisuutta, ylipäätänsä sellaista sensei-tyylistä vibaa, että pystyy rauhallisesti ja maltilla käsitellä kaikki asiat, eikä tarvitse niinku räjähtää niiden tunteiden kanssa. Ehkä semmoinen, mitä mä itse harrastan hyvinkin paljon, että jättää aikaa ajattelulle ja semmoiselle ylipäätänsä asioiden pohtimiselle. Ongelmatkin usein ratkeaa tosi paljon helpommin, jos siihen käyttää aikaa niiden miettimiseen. Ja mä itsekin saatan käyttää päivästä tosi pitkäänkin, että mä vaan ylipäätänsä mietin ja analysoin asioita. Kyllä mä sanoisin, että nykyajan nuorena on huomattavasti vaikeampaa elää kuin ehkä joskus aikaisemmin. Toki kaikki on suhteellista, mutta ylipäätänsä some ja koko digitaalinen ympäristö, niin ne ehkä tuo enemmän semmoista mutkia matkan varrelle, että siinä ei ole tavallaan mitään suhdetta, miten se sitten kompensoitus. Totta kai somessa ja muualla niin on hirveän hyvät ympäristöt ja niistä voi saada paljon hyvää, mutta ehkä se negatiivisempi, ne ei ole ehkä ihan niin kuin täysin balanssissa toistensa kanssa, että se on, tuntuu, että se negatiivinen, etenkin vielä nykyään, kun tämä vaan jotenkin mennään somemaailmaan vielä syvemmälle, niin tuntuu, että se negatiivinen alkaa vähän niin kuin vyörymään sen pienenkin hyvän yli. Mä arvostan ihmisissä eniten ehdottomasti rehellisyyttä ja ylipäätään semmoista vilpittömyyttä. Jotenkin aikana tuntuu, että rehellisyys ja se, että puhutaan totta, niin siitä on tullut tosi pieni asia ja mun mielestä tolerataan yllättävän paljon. Niin kuin oikeastaan ihan kaikissa osa-alueissa elämää, niin tolerataan ihan liikaa valehtelua ja sellaista
pimittämistä, niin mä arvostan ihmisessä ehdottomasti rehellisyyttä ja sellaista, että hyvän tahtoisuutta, ylipäätänsä viisaus ja semmoinen avarakatseisuus, että pystyy katsoa asioita muualtakin kuin tavallaan omista silmistä ja näkee tavallaan koko kuvan. Sitten myös mä arvostan ihmisessä sellaista luonteenpiirrettä, että pystyy sanomaan asiat niin kuin ne on, eikä jotenkin, että jos on jonkun ihmisen kanssa tekemisissä, että on semmoinen olo, että sä pystyt sanomaan sille oikeasti totuuden, eikä tule sille, että pitää kaunistella asioita tai kierrellä tai kaarella ja sitten pitää selittää vähän joku semmoinen puoltotuus aina asioista. Ja se, että pystyy ottaa myös vastaan kritiikkiä. Ehkä semmoinen tosi yksinkertainen vinkki, minkä mä oon saanut, että asioita ei pidä ajatella niin kuin liian monimutkaisesti. Että se mutkistaa tosi paljon niin kuin entisestään asioita, jos rupeaa miettimään jotenkin tosi pitkällä tai vaikealla kaavalla. Et kun asiat pitää simppeleinä, niin elämä on yllättävänkin mutkatonta. Mulla ehkä semmoinen isoin tulevaisuuden päämäärä tai semmoinen, mihin mä haluan niin kuin keskittyä, on ihan niinkin simppeli asia kuin onnellisuus. Et ihan oikeastaan sama, mitä se tuo sitten tullessaan, niin mä haluan tähdätä siihen, että mä pystyn elämään onnellista elämää. Kyllä mä voisin kuvitella harrastavani niin kuin moottoriurheilua ylipäätänsäkin enemmän vähän niin kuin pelatessakin, vaikka se nyt on kaukainen haave sekin, mutta tavallaan voisin kuvitella pelaavani vaikka jossain vähän kovemmalla tasolla. Mutta mä en halua lyödä itselleni liian lukkoon mitään sellaista suunnitelmaa, koska sitten tuntuu, että pitää jotenkin elää semmoisessa muotissa. Niin haluan mennä ihan päivä kerrallaan ja katsoa, mitä tulee elämässä vastaan. Mä koen olevani hyvin suomalainen ja mä haluan ehdottomasti jäädä Suomeen asumaan, mutta en niinkään kaupunkiympäristöön, vaan mulla on haaveena just muuttaa vähän johonkin tonne, jos vois sanoa, että Jorpakkoon, no ei ehkä.